Päivää. Tuossa tuli muuten niin Paavalettiläisen tämmösen, kun tilattiin tämmönen jouluasu. Siinä on, katsokin. Sukat. Sitten jouluhattu. Tämmöset villaset. Jouluhattu ja sitten on tämmöset. Niin tämmöset. Tämmöset mukavat jouluhousut. Siitä se sitten pikku tonttu. Tonttu viettelillä ensimmäistä joulua. Sitten kävin kirpputorilla, niin ostin sieltä pitkästä okkesta nyt hirveästi ei ole elokuvia. Mulla on ollut yhdessä vasta vituusti elokuvia. Monta sattoa minä olen niitä antanut pois, mutta ostin tuossa nyt Blu-rayna Operaatio Valkyrie. Tuohan kertoo sitä siitä, kun Hitler koitettiin salamurhat. Tom Hanks, ei kun Tom Cruise on tuossa. Tom Hanks. Panic Room, Pelham 123. Sitten otin vielä tuo Public Enemy. Nämä on euron kappale, nämä DVD:t ja tuo Blu-ray on 2 €. Että ei kyllä paha. Niin kirpputori tähän noita on mukava aina ottaa kaikkea vanhoja elokuvia, niin kun kääpi, niin tullessa. Tuossa on muuten viehe. Muista on nyt montako siinä on mulla. No 2 on spintupeja ja sitten on 3 laatikkoa noita kikeitä. Eiku itse asiassa eiku 4 laatikkoa. Tuossa on 2 niinku vielä noita spintupeja. 4 laatikkoa spintupeja ja 3 laatikkoa jikejä. Nyt se taas mennä oikein. Täältä tullu aina tilattua aina. Näitähän tarvii noita micro USB kaapeleita. Näitä tullu aina Kiinasta tilattua. Nää tilasin semmosen 20 minä tilasin näitä jo. Mikä sieltä kuuluu jonkun kaverin iäni tuolta? Mitenkäs kaveri jäli sitten? Kuka se siellä heräs? Heräskö se isi pikku ukko? Kato. Oho. Nyt otanpa tutti. Noin, kun otat siitä kun imaset, niin juppee vähän helvettä. Noniin, lopetellaanpas video tähän. Nyt pitää lähteä viemään sun äitin tissille. Mutta palataan, jatketaan. Joho. Siellä on näköjään taistelutoveri. Siitä pikku leikittää, että noin. Se on näköjään turpa vetää sun tuota niin. Tuossa on semmonen metalli, että eihän tuo kuin muovia, missä on noita talipalloja ole. Se on repeinyt alas se sikaa tuota. Mitäs se on turpa syönyt yhden puhelimen? Parit jouluvalot ulkoa ja sisältä. Kynttilöitä. Yhden tietokoneen hiire. Se joutuu kaikki samppot. Jos jättää niinku lähtö pois, niin jos jää nuo samppotelineet ja nuo tuonne suihkuhuoneeseen, niin ne syöpi. Ne on kerran syönyt ja levitellyt pitkin asuntoja. Ei hyvää päivää. Siinä on katsokkeni. Pikkuset painit on menössä. Joo, Bruno, näe tähän vähän, mistä se kana pissii. Noin ne telemmää aina. Välillä 2 ja sitten siinä välillä tullaan 3 mukaan siihen. Ja näin poispäin. No niin, nyt minä otan tähän tämmösen jouluarvonnan vielä ja tässä on nyt palkintona niin 3 palkintoa. Elikkä 3 eri voittajata tullut. Jokaiselle tullut jotakin. Elikkä yksi on tässä niin GoPro mikki. Tämä on ihan uusi käyttämätön. Cap 4, 3. Se tullut niinku tämmösellä. Ja sitten taas sitten tuossa on se adapteri, millä se sopii toiseen porttiin. Jos on mikkiportti valmiina, sop suoraan. Ja tässä on sitten näihin nuo suojat. Se on yksi mikki. Sitten on toinen pojan mikki. Tämä on kanssa ihan uusi. Se saa Rinluxin kiinni ja minne voi. Ja tuota, näin ikkästi, tämä on tämmöinen tällä liitännellä.
mikä tämä on nyt nimeltä. Sekä kolmos ja nelossa. Ja sitten on kolmas spintupai slowsinkki, semmoinen oma tekemä. Se on tuommoinen puna ja sitten se on semmoinen sinimusto se pyy. Tuostahan on uintivideotakki on tästä. Siellä minun kanavalla. Slowsinkki ja kevässä se on valmis sitten keväällä. Slowsinkki heti, niin päässä on sillä niin kalastelemaan. Ja nämä pistetään, nämä näen, että vaikka kirjoitatte sinne, että jos sanotte, että tämä on nyt ykkösarvonta, kakkosarvonta ja kolmosarvonta. Eli kuka haluakin osallistua, niin jos haluaa osallistua ykkösarvonta, niin kirjoittaa sinne kommenttikenttä, että ykkösarvonta, jos haluaa osallistua kakkosarvonta, kirjoittaa kakkosarvonta, jos haluaa kolmosarvonta, niin kirjoittaa kolmosarvonta. Niin minä varmaan tuossa vasta joulun jälkeen näitä sitten lähettelen. Ei nyt joulus ennen ja kerkiä, mutta tuossa heti joulun jälkeen ja näen tämän jossain vaiheessa, niin sitten katsotaan sieltä ne. Minä voin vaikka videolla, kun voidaan katsoa ne sillä arpo ne voittajat, että puhelimesta ihan plärrennuin ja sieltä katsotaan sormipyssät, että aina, ja mihinkä kenen kohdalle osuu, niin sillä arpo. Niin tullaan ainakin sitten mukavasti arvottua ne. Että. Mutta ei mitään. Semmoset setit ja ohjeet oli siinä, niin kuin minä sanoin. Ja näille jatketaan eteenpäin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.